No niin, rakkaat Soneron ystävät, kuten varmasti tekin olette huomannut, esimerkiksi oopperalauluja tytellaisissa, kuten Pajatson aariassa, jossa pitää nauraa, ja vastaavissa naurulauluissa, niin nauravat jotenkin niin tekopyhästi ja tuolta sillä lailla teennäisesti, ja minä olen saanut siitä nyt jo kystä kyllin, ja aion tässä demonstroida teille, miten pitää nauraa. Jos laulussa pitää nauraa, niin se pitää tulla suoraan sydämestä. Tällä tavalla. No niin, lähdetään. La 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 la. Nosta. Hyvä. No niin. Riemuiten kuljen kuin kuningas mä oisin, maantiellä herra on. Kirjavat vaiheeni kertoa mä voisin, nauran Kuusamoon. Nauran Kuusamoon. La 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 la. No niin, koko itses. Kun Kaprin saarella näimme kerran Siinan kauniiksi mainitun. Hirviän näköinen rupikon. Lorditkin hurmas katse kauniin signoriitan. Siina tahtoi mun. Siina tahtoi mun. Trallalla. Joo. No niin, mennään eteenpäin. Espanjan saavuin ja mustasukkaisuuden miehistä nähdä sain. Toisaalta naisten silmät sai vain kiilon uuden, viini virtas vain. Viini virtas vain. Da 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 da. Heksä kokoa itses nyt vaan ja kiitoksia oikein paljon. Tää oli levyraatio, kiitoksia. All right.